niin, tässä ollaan nyt sit matkalla Kadonneen prinsessan, eli meidän tulevan kesänäytelmän ensimmäisiin yhteisiin lukuharjoituksiin. Tänään pitäisi olla koko jengi koossa. Tästä se lähtee. Kuningatar on tulossa tähän. Meidänkin päät joutuvat varille, jos kivi on kannanut, tehdään jotain nopeasti. Jos te puhutte kuningattaren kruunusta ja siitä suuresta punaisesta kivestä, niin... Suu kiinni tai saat kevissä. Lupaan yltäkylläisen elämän. Jos teet mitä pyydän, sinusta tulee rikas ja mahtava. Lähin paljon mies, joka on. Minä en ikinä surmaisi ketään, enkä koskaan jättäisi Filippiä parasta ystävää yksinsä. Mitä haluaa, että minä pelän? Niin, oletko aivan varma? Pitää korvata jollain apua. Millä sä nyt voi korvata yhtäkkiä korvata? Apua, sehän on iso kuin karvoi. Jos tuolla tytöllä on kiinsimä, voi olla syntymämerkki sellaisessa, niin hän on kiinsissä kiinsikka. Vatsa vastaa puolestani, mikä ettei. Eli. Noni. Tästä se nyt lähti käyntiin. Ensi kerralla sitten päästään tutustumaan vähän tarkemmin tähän meidän huikeaan työryhmään ja itse näytelmään. Jes, nähdään.